No niin, menee projekti. Veneprojekti on siinä ja tässä en jättänyt veneen sitten tässä vaiheessa ja sitten niin, että seuraavan paikka minä en ruppe nyt mitään työvaiheita tässä kuvaamaan kun ja niin seuraavassa pätkä sen, että kun tämä vene on valmis. Eikä ookin niin helppo, kun pätkä vaihtui, niin se on tehty jo. Nyt on tuonne pohjan pistänyt sen verran voin nyt sanoa tässä niin lasikuitua tuohon keskelle. Siihen tullaan vielä toinen kerros ja sitten tuohon peräosassa. Siinä on kahdesta kohin, niin vähän tuo pinta lähtenyt, ruvennut lähtemään irti, niin minä paikkasin. No niin. Ja siinäpä on sitten vene fiksattu. Se on sisältä maalattu nyt sinisessä ja ulkopuolelta punaisessa. No pitää vielä vettää tuohon toinen kerros maalia, mutta kutaa kuin niin siinä se nyt on. Ihan on veneen muolilla maalattu ja näin pois päin. Aikko pohjatoihin, tai noihin pohjatoihin, niin pohjatoihin siinä mä toista päivää, että ylpäivä muollu se nyt eninkään pitkä, mutta ja eikä siinä, nyt sitä vaan. Ei kun vaan vesille ehkä viikonloppuna jo lähden kallella, nyt on tullut oltua töissä tosiaan ja pari päivää ja uuden opettelua on töissä ja ehkä sinä sen kummas. Mutta siinä on, siellä on vetty, pohja on paikkailu, mitä on paikattava tuonne lasikuidulla ja näin poispäin. Siellä on nyt kestävät paikkaksi, että ne ei irrottu sieltä kyllä. Semmonen on nyt lopputulos. Sinimusta. Sinipunainen hauenmetsästäjä. What is the name? What is the bad name? Reet. Bike Hunter. Tai mitään. Ei näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ei tässä on tullut paljon leppälty, että pari päivää on heti töiden jälkeen touhunut. Niin 7 kuitenkin niin aina töihin herännyt. Niin lopetellaan nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.